No joo, kävi tuota penkomassa vähän tosiaan kaappeja, niin löytyi tuota 2007 vuodelta niin noita kuvia Myrskysavuotolta, niin minäpä kokeilen viritellä kameran jotenkin tuota tuohon. Saas otettaa videolle nuo kuvat, niin. Mulla on tuolla skannerikopiokone, mutta se teki viime talvena tänään, kun minä yritin jotta papereita sillä skannata, niin se ei en ole lukenut niitä, niin pitää jotenkin kokeilla kehitellä tai viritellä tuo kameran. Saas vähän verestää muistoja. No niin, aletaan mä kahtelemaan vähän kuvia tuossa. Siivoushommia tuossa tein, niin pölyjä pyyhkiessä niin hoksa sitten mullahan oli näitä paperikuvia silloin 2007 vuodelta, kun olin tuolla Mariestadin seula ajossa silloin. Se oli se, olikohan se päärmyrsky vai mikä se oli nimeltään silloin. Silloin pari vuotta sen ison myrskyn jälkeen. Niin. Mennään tälleen melko lailla analogisesti tämä homma, niin minä laittelin tuo kuvia näköiselle. Kyllähän sitä jonkunlaisen selvä saapin. Joo, eli sehän oli. Oliko se 30 000 ajettu tuo Volvo, kun me lähdettiin silloin Posiolta Määttä Tapio puuauto. Ja sehän oli ihan uusi koko paketti. Siinä oli jykin kärry. Ja oliko se 2009 vai 2010, kun se oli se Kesla Foresteri mallilta. Siinä on jossain missä en muista kuollakseni näin kaikkien kuvien paikkaa, missä nämä on otettu. Että. Se on vähän harmi, mutta siellä näy jossain on. Tässä on ajettiin junnaan 3-metrisiä 6-pikkutukkia. Ja ne oli tuota, niin muistaakseni jonnekin Norjaa, minne ne veivät ne. Nämä kuvat ei ole missään järjestyksessä, minä näitä yritän muistella, että missä on mikäkin kuva otettu. Se oli muistaakseni, jos en väärin muista, niin minä olen juontamassa tuossa josta peltotieltä, että sen piti peruuttaa autolla ja se oli pehmytkö piruutu. Tämä on liukas se muistaakseni oli. No rattata siinä on vähän saveessa. No siinä on, mutta se alimmainen kuva pois, niin ei. Siinä on sitten 6 tukkia. Muistaakseni Hasselforssi oli nämä 6 tukit menossa. Minä papan tuosta verhoa vähän kiinni, niin ei pienemmä. Häikäsee vähän sinne. Niin, Hasselforssi oli tosiaan nuo 6 tukit menossa. Ja tämä on synkkä muuten tämä kuva. Kahvat täynnähän ne sai olla, kun ne meillä ei ollutkaan. Ei tainnut olla 4,20 edes korkkia. Siinä ollaan Kristiina Hamissa ollaan hallin pihalla. Ilmeisesti viikonloppu joku huoltohommahan se on. Nämä ei olla taskupokkarilla sitten otettu nämä kuvat, niin. Ne ei ole oikeasti kannussa kuvissa, niin näytä yhtään sen paremmilta kuin mitä tässä videolla.
Mutta sen aikaiset, mitä oli, no taskupokkarit, niin siinä on tuota, minä en muista mikä se oli se virolainen virre, mutta niillä oli tuommoinen vihreä e-malli sisui. Siinä oli penkki jonssi, kun siinä oli perässä, siinä oli sammakko jalat. Eihän ne tuota monessa kappaikassa niin saaneet jalakoja levitettyä, kun ne ei tuota otti pinnon kiinni. Tuota en muista, kenen auto se tuo oli. Tuossa on sitten se meidän valo. Siinä taas on kuusi tukkia. Hasselforssiin taisi olla nuokin. Kun ensin juonnettiin silloin keväällä kelirikoalta jonnekin Soramontun pohjalle ja siitä sitten saa ajaa tuota kiiläkuormina tuota Hasselforssin sahalle. Tämä on tuota, mistähän tämä oli? Tämä taisi olla Hasselforssin sahan pihalta, se oli Kastelussa. Kastelussa puita, se muistaakseni oli tuolla kauempana nuo pinot, mitkä on, niin ne oli niitä ison myrskyn aikaisia kuusitukkipinoja vielä, kun ne justiinsa silloin sahasivat niitä 2 vuotta vanhoja tukkeja siellä. Ne oli ihan mustia, kun ne lajittelun läpi meni. Vau. Mulla ei tainnut kuvaa olla sitten niistä valaamista tavarasta. Se oli ihan kirkasta lankkua tuli. Nämä on vähän synkkiä nämä kuvat, mutta tuota. Ja tässä on joku kuva vain mittatelineeltä. Tämä on muistaakseni Aspabrugista tuolta. Veeneri, Vätternijärven länsipuolelta. Siellä oli semmoinen pikkuinen massatehas. Siihen ajettiin. Sinne meni semmoista oikein sekundalaatusta havukuittu. No siinä se on Aspabrugin tehas. Siellä on tuota logot katolla. Se oli tuota. No joo, se oli jännä paikka siinä tuota. Ne pyöräkoneella kantavat hakkeen tuonne tuon kulettimelle ja se meni sitten tuota keittoon. Siitä se oli vähän erikoinen paikka. Tämä on siltä samaa tehtaan pihalta muistaakseni, otin kuvaa. 124-420 kaania oli puuauto, niin siinä on ihan passeli kuvaa siihen kylykkin. Laiska hirvi kävelle. No siinä on niitä, mitä oli tuolla aikaisemmin, niitä 3-metrisiä, niin ne on vaunussa. En muista, missä ollaan astattu. Se oli vähän semmoinen totaalinen semmoinen sivuraji, että se oli ihan tuommoinen heinittynyt kenttä oli, mistä lastattiin. Tämähän on tuolta Otterbeckenin terminaalista muistaakseni Kristiinehamin ja Mariestadin väliltä. Siinä oli yksi juontolanssi ja siitä ajettiin sitten Grymssin sahalle tuon Kaastadista parikymmentä kilometriä Osloon päin. Eli Kaastadia ja Sehvelen välille. Siellä on se saha, niin sinne ajettiin kuusi tukkia. Sinnekin kaksi sahaa muistaakseni meni kuusi tukkia ajettiin. No tässä on sitä samasta Otterbeckenin terminaalista. Minä taidan olla lastaamassa, se velipoika taisi ottaa näitä joitain kuvia, kun se oli käymässä siellä. Ei mikään iso terminaali, mutta semmoinen, että kelirikon alta niin kuin juonnettiin tuonne. Pohjoista tämä on jo kesä. Kesä on tässä hyvin. Mittäähän ei painanut nuo kuusi tukit sitten tuolla. Siinä se näkki vähän paremmin. Ja ei siinä ole se malli. Malli ei näe, mutta tuota. Kesällä lukkee siellä ja tuolla lukkee Foresteri. Vanha klassinen Foresterin koura, millä saa mittaa, mutta kun ristiin saa vain huonoja puita, jos lastasi. Tässä on jossa tiettyä maalla jonoteta. Niin, se oli tuolla tuota
raapivat noita irtokiviä pois tuolta kalliosta. Sen takia siinä oli stoppi. Muistaakseni ihan liikennevalot oli. Siinä on joku paikallisen auto oli. Semmoinen perussiisti yhdistelmä, ei hirmu vanha ollut. No siinä on siinä Otterbeckenin vaneritehtaalta, niin on. Purilaita se oli, muistaakseni Swedish Match luki siinä kattokyltissä siinä puuautossa. Onko se nytkin tulitikkutehtaalle? Mennyt ne. Tämä näytöstä, että ihan niin kuin olisi Kristiine ja Hamis Kanian pihalta. Niin se taitaa olla tankilla. Kristiine tuolla asutti, niin muistaakseni Kristiine. Eikö me asuttiin siinä Kristiine ja Mariestadin puolessa välissä. Mikähän oli se mökkikylä, niin siinä asutti. Tämä on sitten Karskuukassa, niin Molvenin sahalla tämä. Täältä tultiin kuorman kanssa ja sitten tuolta tultiin niin mitasta ja ajettiin tuosta jonne, että minä olen niin mittaamaan menossa. Siinä on varmaan Hasselforssi ollut taas kuorma menossa. Kuusen tukki. En muista kenen mikä se oli tämä sisu. Sitä ajoi, no varmaan moni tunteihin tuo auto. Se on se kuski on nykyään. Niin. Sillä taitaa olla Kouvolan suunnalla omia puuautoja. En minä nyt nimiä ala tässä mainittamaan. Sunit Oy se taisi olla tämä sisu. Niin olikin. Tämä on siinä Otterbeckenin terminaalissa. No siinä minä tuosta peitän peukalolla, niin ei tule pahaa verta kellekään. Siellä on moottoripyörän osa on tuolla ja tuossa on säiliö auto, minkä keolla se ajo peukalon alla on se, joka ajoi sitä moottoripyörää. Se oli just sieltä Otterbeckenistä lähin. Tämä oli lähössä ja katoo sitten, kun sieltä oikealta, eli Mariestadista päin, niin se pikku myötäinen oli siihen risteysalueelle, niin en lähtenyt eteen tulemaan. Minä antaa sen rullata sinne, annan mennä tuon polukkiauton ja sen perään sitten lähin ajamaan. Niin joku pari kilometriä sitten Kristiinehammin päin. Niin kahtoo, että mikä se nyt pölähti, että meni kyllä eturengas, vaan mikä sillä meni, että kun se semmoinen pölläys kävi. Moottoripyöräilijä veti keolla sitten. Oli vähän niin kuin onni onnettomuussa itselle, että ei minun keollaan tullut. Se oli joku huumeen vaikutuksen alasena oli ollut moottoripyöräilijä. Tämä on Kaasporista kanssa, tämä on tuolla. Onko se Joo, H-J-O, onko se kommuuni, niin Kaasporin niin kylä on siinä. Siinä oli nostosilta, se oli. Voipin sanoa, että melkein joka reissulla, kun sillä Aspabrugissa kävi, niin oli pystyssä tuo silta. Se on se Jöttä-kanaali, yksi noita siltoja. No tässä on sitten pihapiiriä, missä asuttiin tuossa Mariestadin selliltä vähän Tukholman päin. Siinä oli semmoinen suomalainen pariskunta Lasse ja Raili. En tiedä, ovatko enää. Maallisella taivalluksella ne oli jo silloin aika ikäihmisiä. Oli viihtyisä paikka. Mukava pariskunta, joka piti sitä kortteeri. Tuossa sitä asuttiin sitten. Tuommoinen. Se oli niinku bed and breakfast paikka. Tuossa asuttiin, siinä oli meillä. Tuo yläkerta, tuo päätykäytössä. Oikein siistiä. Viihtyisä majaa paikka. Tämä taitaa olla Aspabrugin
kuppessa ajettiin siihen muutamalle. Tuossa menee niin pinon takana menee asfalttitie ja se oli niin semmoinen muruskekenttä vain tuossa. Siihen ajettiin, purettiin kahta puolella sitten. Toisella puolella oli sitten pelto. Pelto, vanha pelto, niin sinne ajettiin sinne pellolle sitten. Aina sitä mukaan, kun ne saavat tietä tehtyä sinne. Ne ajoi louhepatiaa sinne. Siellä oli monet pinot oli siellä. No siinä on taas joku varmaan Hasselfors. Kuorma ja tämä kuva on tuolta Krumsin sahalta. Se nyt on muuttunut erilaiseksi se piha-alue vähän, mutta tämä on sieltä Krumsista. Siellä näkyy Krumsin tuo Pilleruudin tehas savua takana. Tuonne on ajanut monet kymmenet kuormat. No siinä on Junna viemässä taas tuota 3 metristä. Suomi-tyylin 2 nippua pohjalle, hattu päällä. Tämä on kans joku Hasselforsin kuorma. Kylätieltä. Ja siinä tyylikkäästi niin kuljettaja noin. Mitähän minä sanoin, 50 kiloa nuorempana tankkailemassa ja tyylikkäästi sandaalit ja valakoset tennarisuka. Siinä on Kristiina Hamissa Statoililla tankilla. Nykyään se on Circle K nimeltään tuo Statoil. Siinä on jossain peruutuspistolla kärryn kanssa näkyy olevat. Tuossa taitaa olla... Miten mä katsoin ihan... Joo, siinä on... Tämä oli josta... Sövden läheltä tämä ajettiin palluna sieltä tuonne Moilvenin sahalle Karskuukka. Olisiko se ollut niin? No jotenkin se sieltä ajettiin kuitenkin. Niin se oli tuota pienempiä lansseja, missä oli sillä, että ne oli kuorma, niin kuin tukkia tuli, jos yhteensä tuli vaikka 50 kuutiota tukkia johonin lanssi, että siihen ei niin kuin enempää tukkia tullut, niin ne sekoitti kuuset ja männyt sillä. Ne oli kaikki samassa pinossa ja ne viettiin sitten semmoisenaan tuon sahalle. Ja se silloin Kaaskuukassa oli siinä sahalla ja mahtaisi olla nyt eikö ne vaihtuvat tässä 5-6 vuotta sitten niin pöyvä siihen. Niin. Siinä on tuota, 2 eri linjastot siinä lajittelussa, että siinä pystyy niin kuuset ja männyt menneet eri linjastoa myöten tuota lokeroa. Tässä taitaa olla jatkoa siihen, missä oli se, oliko se ensimmäinen kuva, missä minä olin tuota 3 metrisillä, niin siinä juonsi. Siellähän ne kärry on pellon takana. Harmi vaan, kun nämä on niin summeita nämä kuvat. Okei, se on selvä tuommoinen. Rattoripolku sinne on. No siinä on taas Otterbeckenin terminaalista. Ja siinä on taas. Mahtaa olla samaa kuvaa, olisiko ne tullut tuplana. No siinä on kans joku, en muista missä oli tämä terminaali, mutta... Niitä oli paljon silloin tämmöisiä, jossa siinä muutaman kilometrin säteellä tehtaista oli näitä justiinsa tämmöisiä kyläteitä ja niiden varsilla, kun on jotta vanhoja soraottopaikkoja tai vanhoja murusketuota laanin pohjia. Ne oli täynnä havumassaa sitten. Siinäkin on tuota
Melko pitkä ompino. No siinä minä en tuota panna kehtaa näyttää kaverin naamaa siitä. Ilmeisesti vaihdettu rattaata. On kiristyshommat menossa siinä. Kristiine hamissa siitä. Tämä on taattaa olla Krumsista Pilleruudin tehtaan ketju ottopaikalta. Koivukuitukuormi. Tämä oli muistaakseni Mariestadin kun kaupungin tuota semmoiselta läjitysalueelta otettu, oli ihan kunnan mettää hakkasivat. Sinne yöllä mentiin sitten hakemaan kuormaa, niin no siellä oli puomi kiinni. Se oli tuota, ajokaverin leikkeli tuota, lukot poikki sieltä, että pääsi hakemaan. No siinä on mitassa sitten tuolla Karskuukassa. Kyllä ne paikalliset kyseli, että mistä te noin kevyitä puita olette löytänyt, kun on tuota kahvat tää. Siinä on Karskuukan sahalle pikkusen jonon tynkkä. Ja tässä ei kuvassa, niin saako tästä edes selvää, montako autoa siinä on jonossa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 on ainakin tuossa. Ja tuo auto on joku 7 suunnilleen. Se menee se saha-alue niin tuonne pitkälle. Sinne varmaan toiset 7, 8 autoa mahtuu vielä tuon mutkan taakse. Vai ei siinä mennyt. Se oli se aamuruuhka, niin se oli jotta ihan käsittämätöntä, kun sinne meni. Tämäkin on varmaan joskus 8, 9 aikaa otettu. Kun ne kaikki tuli tuota yöllä tehyllä kuormilla niin purkkuun. Siellä oli, mutta ei siinä mennyt, kun ne kahdella koneella purkivat. Niin. Ja se oli nopea se lajittelu, että se oli tuota ensimmäisen auton, kun laittavat pöydälle, seuraavan purki kentälle ja se kolmas auto, jota sitten niin sai tuota laittaa pöydälle. Se oli nopea käyvä, niin siinä meni semmoinen tunnista 1,5 tuntia, vaikka siinä oli 15 auttoa etupuolella joskus. Se oli nopea. Sitten on vähän tuninkin kuvia minun golfi, mikä oli. Tämä on siitä Mariestadin ja Kristiinehamin välistä se mökkikylä. Se oli joku Isto, oli se omistaja. Se oli suomalainen se äijä, joka omisti. Tai Suomesta lähtöjä on ollut. Mutta siinä on Kristiinehamissa, niin on itse pesulassa. Sai itse pesti. Jossain, missähän minä Volkkarin kokoon, Pukrunissa, Mantorpissa, niin teetätin tuohon golfiin tuommoisen feikkikiliven. Siinä on kans. Siinäkö ne oli kuvat? Siinäpä ne oli. Tää kahto vielä löytyy, kun mulla jostain lisää näitä kuvia. Minun mielestä niitä oli tuota. Oli huomattavasti enäämpi näitä. Se saattaa olla, kun mulla on tullut 20 sentin pinkka noita kuvia. Saattaa siellä olla sikisokin, niin pitää lokata niitä sieltä ja tehdä taas tuota uudemman kerran joku pikku pätkä. Semmo.